Revive ja Lightning. Tupla VA. Mikähän tää jatkaa matkua? Vähän niinku... No. Nää on muuten hyviä nää. Mikäs DA? DA ei tee mitään. Ei näköjään. Mutta... DS tekee. Vlad. Jormungandr. Joo, on nää jotakin. Jormungandr. On nää kyllä jotakin semmosia niinku... pohjoismaalaisia. Oho! Hitto ku on kuuma päivä. Oho! Oho! Sori! Don't leave me! Mä yritän vaan heti tästä. No lissää! No niin, justiinsa. Näitähän me kaivattiinkin, kun tuossa on vielä 10 meidän alapuolella. Mä taisin vielä tappaa just itteni tossa näppärästi. En tappaa. Eikä mitään hyvin ole elossa. Hyvä, oija sä ne muutama, niin mä pidän näitä hetken aikaa. Oho. Muuten hyvä idea. Pelkkä shift-hiire oikein, pelkkä shift-hiire oikein, ihan paras. Otetaanpas vähän salamaa niekkaan. Kuoli. Joo, hoija vaan ne loput ihan kaikissa rauhassa. Mä kerin myös hiilata itteen. Tuo on se peinite äästä. Nullify. Magix. Mitä se siellä hiilaa? Mikä se on se Nullify? Ei mitään mielenkiintoista. Okei. Okay. Jotain tarrojen poistus. En mä lukenu sen hirveen tarkkaan. Väsillä sitten väli. Örrimörri. Eikö sua tuo huolestuta yhtään? Ei! ASF. Yeah! Ei toi ei oo yhtään. Ai! Älä mene hirveesti eteenpäin, kun sehän tekee sen, että täällä on vaan lisää saa. Joo, no, no ei tajua tykätä hirveesti tulee sitä nää pikkuettiä, sit niitä kuoli semmoset tasan miljoonassa. Hihihi.
Ai. Vedetäänkö Arcanea ristiin? En tiedä, onko tää paras. Pitäisikö se olla Arcane Fire? Näitä vastaan, kun nää on tämmösiä jotain metsämörkkejä. Tota, mennään tonne toiselle puolelle kivejä kokeillaan sitten. Elikkä... FS-sää vaikka. Joo! Nyt mä lähden karkuun. Onko tunnelissa jotain? Hop! No niinkin kai vois sanoa, hei, et tiennyt. Ha! In your face. Tälleen näkee täällä jotakin. Jääkaappi. Frost-staffi. Haluaisi ottaa ton mun life-staffi. Mitähän tää tekee? Jäädyttääks tää porukkaa mun lähellä vai? Otatko ton mun... ton staffi? Staff of life. Se kai hiilaa Siua ja kaikki, jotka on lähellä. Myös Sweet. Vihollisia. Awesome. Niitä mä just haluankin hiilaa. Se ei ollut onneksi lähellä. Ei, lainkaan. Tän. Aha, siinä ei ollutkaan. Hop. Herra ei vampyyri. Aha. Jaha. Siellä on semmonen. Head is weak spot. Good okay. Luck. Vittu hassu. Saatais jos mä Arcane Lightningia paukutettuu siihen. Kannattaa vähän varoa. Wow. Mä ajattelin, että mä tein vähän tämmöstä. Ai niin, silloin pitäis ampua, kun se on tota... yrittää purra. No, mennään härnäämässä. Nää. Sori. Alas? Nyt. Nee, perkele. Tekikin vaan ton. Hetkinen. Ei. Hop. Sillä ei jostain muualta. Aha, siitä. Mistä sä sen tiedät, että se tulee? Siis se maa pölisee siitä hetken aikaa ennen kuin... Ai! Mun tekee jonnin verran damagea. Lifeilla saat pidettyä ton pois. Melkein toisen pitäis vaan ampua sitä, aina kun se näyttää siltä ja toinen vaan härnää. Oi! Oh, sepäs oli kiva. Varo, se tulee sun ai! Et sä näe tota, kun maa rupee pölisemään siinä. Kyllä mä saatan nähdä.